Hei kaikki, mä oon täällä avaamassa mun kuukausitilausta ja ajattelin tehdä samalla videon tästä ja kertoa näistä tuotteista. Ja ensimmäisenä on Ningxia Red ja kerta-annospussina, eli tässä on 30 pussia, 1 pussi per päivä, 60 millilitraa. Sä voit toki ottaa puolet, eli 30 millilitraa, tai sitten 60 millilitraa, ihan miltä susta tuntuu. Mulla menee helpostikin 60 millilitraa päivässä. Tätä siis, tää on superfood-juoma. Tässä on paljon marjoja, joka luokitellaan superfoodiksi, eli goji-marjasosetta ensisijaisesti, joka on hyvin ravintorikas ja täynnä mineraaleja ja täynnä antioksidantteja. Ja se onkin niin kuin tämän ydin. Sen lisäksi täällä on mustikkaa, täällä on aronia-marjoja, täällä on granaattiomenaa, täällä on luumua, täällä on kirsikkaa ja sitten täällä on eteerisiä öljyjä, ainakin orange, tangerine, lemon eli sitruuna sekä yuzu. Ja tää suosittelen kaikille juomaan päivittäin. Se antaa semmoisen tasaisen energian sulle ihan niin kuin päivään, myöskin kun urheilet, kun pitää pystyä keskittymään johonkin tai tehdä työtä tai ihan mitä tahansa, niin tämä on hyvä vaihtoehto myöskin kahvin sijaan tai välipalaksi tai osavälipalaa. Ja tämä on todella hyvä. Ja nythän meillä on Ningxia Reset. Itse tein sen toukokuussa ja moni teistä on jo kuullut siitä. Moni on nähnyt myöskin videot, jotka mä oon laittanut esille Instagramissa ja Facebookissakin. Ja olen kertonut siitä myöskin meidän tapahtumissa. Se oli mulle todella onnistunut ja nyt on menossa suomenkielinen ryhmä Enjoy-tiimissä ja sitten meidän ryhmä alkaa ruotsin kielellä nyt maanantaina. Mutta näihin ryhmiin voi liittyä, kun on Ningxiat ostettuna tai jos olet jäsen, niin olet tervetullut niihin ryhmiin kyllä mukaan. Ja voi tietenkin tutustua siihen reseptiin ja sitten sitä voi tehdä ken haluaa ja myöskin omalla ajallaan. Mutta startataan uusia ryhmiä aina tasaisen väliin ja varsinkin jos löytyy enemmän kiinnostustakin. Ja multa voi aina kysyä, niin laitapa viesti, jos kiinnostut enemmän siitä, mitä tapahtuu Ningxia Resetin kanssa. Sitten Kids Sense Mighty Pro. Tämä on maitohappobakteerit. Ja meillä on 2 eri maitohappobakteeravintollisää. Tämä on se yksi ja sitten se toinen on Life 9. Ja Life 9 on se, mitä mulla on jääkaapissa täällä kotona ja mitä mä käytän kyllä. Se on äärettömän hyvä. Mutta matkalle, jos mä menen, niin mulla ei välttämättä ole silloin jääkaappi, missä sitä pitäisi säilyttää. Ja silloin nämä on parhaita. Tässä on annospusseja ja näitä sä voit ottaa mukaan siis matkalle. Ja se on lapsille tehty, joten täällä on sitä Wolfberry Punch Flavor, eli goji-marjan punssimakua. Ja suosittelen, nämäkin on tosi hyviä ja mä voisin ottaa enemmänkin. Tässä on 30, eli 1 per päivä periaatteessa näitäkin on suunniteltu. Mutta joo, näitä mä otan matkalle mukaan. Sitten tämmönen pussukka, jossa on V6-öljy. Meidän laimennusöljy.
Ja tätä mä käytän kaikkeen. Mä käytän sitä, kun tarvii laimentaa esimerkiksi kuumat öljyt, voimakkaat öljyt. Ja sitten jos tarvii isommalle alueelle, niin sit mä laimennan. Jos mä teen ropperin tai rollonnin, niin sitten mä laimennan tällä. Tää on se, mitä mä käytän päivittäin, kun mä tuun suihkusta, niin en välttämättä käytä body lotion, vaan mä käytän tätä. Joko ihan semmosenaan, tai sitten mä laitan joku eteerinen öljy mukana ja laitan. Ja tää on tosi hyvä mun iholle. Mä oon käyttänyt tätä nykyään kaikista eniten. Sitten Orthois. Orthois mä sain lahjaksi. Viime Young Living päivä, Young Living Day oli huhtikuussa. Ja silloin siinä oli yksi lahja. Jos enrollaat yhden, saat lahjaksi Orthois. Ja nyt se tuli lahjaksi. Nyt mä sain sen. Ja tietenkin pumppu mukaan siinä. Ja Orthois on aivan ihana öljyseos, joka käytetään muun muassa raindropissa, eli hierontaöljynä. Ja tää on lihasten ystävä. Esimerkiksi kun sä tuut treeneistä tai salilta tai oot käynyt urheilemassa jonnekin, niin tää on ihana levittää ja hieroa lihaksiin ja kehoon. Ja tuoksuu tosi hyvälle sekin, että miksei voisi käyttää ihan muutenkin vaan. Elikkä se oli näitä öljyjä ja sitten tässä oli vielä tässä tämmöisessä pötkylässä oli jotain. Ja tässä onkin joku öljy. Tässä on rosmariini. Ihana rosmariini. Jossain mä oon lukenut, että mä oon horoskoopiltani kalat ja rosmariini taitaa olla kalojen öljy. Mä käytän tätä itse asiassa joskus diffuuserissa. Mä voin sekoittaa siihen jotain muutakin ja jotain sitrusöljyä. Mulla oli joku tosi hyvä sekoitus tässä keväällä, jossa oli rosmariini. Nyt mä en muista mikä se oli, mutta se oli tosi hyvä. Mä käytin sitä pitkään. Mutta tää on tosi raikas, vähän samantapainen kuin piparminttu. Raikastava, selventävä, että jos mä käytän sitä täällä niinku pään alueella, niin selkentää ajatusta. Selkentää myöskin hengitystiet, jos mä käytän täällä esimerkiksi laimennan ja hieron mun rintakehään. Ja sitten käytän rosmariinia tosi paljon mun shampoon, balsamiin ja no ainakin ne. Ja nyt mä itse asiassa viime päivinä on lisännyt siihen cedarwoodia. Tosi hyvät öljyt. Kun meillä on just nyt ne shampot ja balsamit, eli conditioner, hoitoaine siis hiuksille, joka on base, eli siinä ei ole muuta tuoksua, vaan sä voit itse laittaa siihen ne öljyt, jotka sä haluat. Joko ihan vaan tuoksun perusteella tai sitten hoidon perusteella, että mitkä öljyt sitten sopii sun hiuksille. Ja jos sä haluat lisää tietoa siitä, niin kerro, koska mulla on lappu myöskin siitä. Näin. Sitten, mitäs muuta? Sitten on vielä tämmönen pussukka, missä on promo shaving oil, Mira shaving oil. Elikkä kun jalat tai kainalot haluaa sheivata, niin sitten voi käyttää tämmönen ihana öljy. Ja toki tää on iholle ihana öljy joka tapauksessa. Niin sitten voi käyttää sitä. On olemassa toinen semmoinen hiusöljy samasta merkistä, joka myöskin voi käyttää ihoöljynä.
tai hiusöljynä. Sitten mun lempi puuöljy. Northern Light Black Spruce, eli musta kuusi. Ja tää on aivan ihana. Ja nyt tässä kuukaudessa saat, kun sä tilat tän, niin siinä oli boho parina sitten, eli ilmaiseksi tulee orange kaupan päälle. Ja tää on se 15 millin pullo. Ja aivan ihanat molemmat. Sitten tuli vielä toinen pötkylä, mikä sen siellä on. Ja siinä on Sacred Mountain, eli tää on aivan ihana sekoitus, joka tuo sekä metsätuoksu että vuoristot sun kotiin, kun sä laitat tän. Eli tää on rauhoittava, maadoittava, mutta se avaa myöskin niinku henkisyydelle. Sopii todella hyvin myöskin uniöljyksi ja saat ihanat unet, kun sä tuoksuttelet tätä. Joten tätä suosittelen. Se on nyt alennuksella kans. Sacred Mountain. Ja vielä yksi öljy, joka on tarjouksessa, on Sacred Frankincense. Eli meillä on frankincense ja sacred frankincense. Ja tää on nytten se öljy, joka annettiin Jeesus-lapselle eri muodossa kuitenkin. Se ei ollut öljyn muodossa, vaan hartsimuodossa, eli röökelse, eli jotta siitä saa sen tuoksun. Ja tämä oli siihen aikaan kalliimpaa kuin kultaa. Sacred Frankincense, nyt alennuksella, niin suosittelen lämpimästi sitäkin, jos kiinnostaa. Frankincense. Frankincense on klassinen öljy. Se on ylipäätään frankincense on todella hyvä. Sekä tämä että sitten se meidän tavallinen frankincense. Se on iholle mahtava ihoöljy. Se on kaikki meidän ihotuotteissa tai kasvovoiteissa löytyy, monissa niissä löytyy frankincense. Sä voit tehdä oman seerumin frankincense-öljyllä. Sä voit käyttää sitä hyvin paljon jalkapohjiin, iholle. Se on maadoittava, se on samalla myöskin avaa henkisyyteen ja siinä on monta tosi hyvää ominaisuutta. Ja sanotaan usein näin, että jos sä et tiedä mikä öljy käyttää, niin ota frankincense. Se käy kaikkeen. Sitten oli vielä yksi promo, eli lahja. Rose Ointment, eli tämä on aivan ihana tämmönen varsinkin kuiville ihoalueille voi käyttää tätä ja aivan ihana semmoinen voide, paksuhko voide. Joten nämä oli nyt ne, mitä tässä kuussa tuli, ja toivottavasti sä opit tästä uusia juttuja, tulee ideoita ja kysy, jos sulla on kysyttävää, mä vastaan mielellään. Ja toivon teille kaikille ihanaa juhannusta ja viikonloppua, mutta nyt mä taidan kyllä antaa teille tämän videon vasta juhannuksen jälkeen, jotta saatte kaikki olla ihan omassa rauhassa ja sometauolla. Joten ihanaa aikaa ja valon aikaa teille kaikille. Moi!